Ja 15 ekaa, eli mä tekisin ekana ne järjestysluvut tähän monesko jäsen ja ykkönen, kakkonen. Ja tästä oli viime tunnilla jo puhetta, että jos mä teen minkä tahansa lukujonon kaksi ensimmäistä jäsentä, aritmeettisen lukujonon anteeksi, niin kaksi ekaa jäsentä maalaan ne. Ja tuonne oikeaan alakulmaan tulee tuommoinen pikkuinen palikka. Niin siitä vetämällä tämä jatkaa tällä samalla yhden loikalla tätä loputtomia. Eli just tämmöisiä järjestyslukulistoja on hirveän helppo tehdä, että no siinä on 15 ekaa jäsentä. Eka, toka, kolmas, neljäs, viides, kuudes, seitsemäs. Eli tämä on tavallaan toi N, monesko jäsen, N-s jäsen. Tuossa on se kaava, että miten nämä jäsenet sitten laskettaisiin tuosta niin kuin järjestysluvusta riippuen. Eli NS-jäsen lasketaan aina 4 × -3 potenssiin monesko jäsen meillä on menossa. Niin, tähän pystytään niin kuin nopeasti koodaamaan mitä tahansa matiikkaa. Ja taulukkolaskentaohjelmat muuttuu laskimiksi, kun kirjoitatte yhtä suuruusmerkin. Kirjoitatte sen tai sitten... Sori, nyt se jää jumeittiin tuohon. Tuosta voi myös painaa sen yhtä suuruusmerkin aina. Jumminkummin kirjoitatte tai painat. Nyt se on laskin käytännössä. Ja sinne voi sen jälkeen kirjoittaa mitä tahansa laskukaavaa. 4 × -4 × -3 Oho, ei se nyt toiminut, kun on nuori näppäin. Se on aivan sekaisin nyt tuo. Potenssiin ja järjestysluku, että monesko järjestysluku, niin sen voi sitten klikata täältä sen järjestysluvun, että no potenssiin tuo tuossa. Tätä sekoiletaan, näin sori, ja sitten tonne, otetaanpa uusiksi. Jotenkin lakaisi toi koko ohjelma. Elikkä 4 × -3 väkäisellä potenssia. Voi klikata sen järjestelmän tuolta. Ei kerta kaikki. No nyt se otti tuplat niitä. No nyt siellä on. Se väkään. Noin. Eli ei kannata kirjoittaa sitä potenssiin 1, potenssiin 2, vaan ottaa sen tosta sen järjestelmän, koska tässä tapahtuu tämmöinen ihan perusominaisuus taulukkolaskentaohjelmassa, että nyt kun tässä on tämä matemaattinen kaava, ja kun mä kopioin tätä tuolla samalla namiikalla alaspäin, niin katsokaapa, mitä tapahtuu, kun mä kopsaan tuota kaavaa alaspäin. Niin se kopsaa tuota potenssin valintaa, kun mä klikkasin sen, että otappa tuosta se potenssi tuosta vierestä. Kun mä kopsaan, niin se kopsaa myös sitä valintaa tuonne alaspäin koko ajan. Puhutaan, että nämä on soluviittauksia, se ymmärtää kopioida sitä koko ajan sitä systeemiä, koko systeemiä tuonne. Eli nyt mä tietenkin nykäsen tämän vaan tuonne alas asti. Tuossa on tuo kaava edelleen. 4 × -3 potenssiin tuosta vierestä se eksponentti. Poista kaikki, mitä siinä on, ja mä tuun kohta kaveriksi. Tuossa on ne kaikki jäsenet. Eli sanotaan, että aritmeettinen lukujono, niin silloin teille ei tarvitse todistella mitään, ja katsotte vaan tuosta sen, että mikä tuo erotusluku on, kakosesta vitoseen, vitosesta kassiin, no mikähän se on. Eli siitä ei tarvitse tämmöisessä päiväselvässä tapauksessa sen kummempaa. Merkkaatte vaan, että D on kolmonen. Ja sen jälkeen maulissa oli ne, me ei viime tulla niitä katsottu, mutta katsotaanpa nyt, ei kun katsottiinhan me muistaakseni lukujonot. Aritmeettisen lukujonon yleinen termi, yleinen jäsen. Eka jäseneen lisätään erotusluku kertaa jäsennumero -1. Voidaan ottaa vaikka tuosta tuo kaava tuommoisenaan ja palataanpa takaisin. Sitten kaavapuolelle. Eli ns jäsen. Eli mikä tahansa jäsen, miten tuo nyt haluatte ajatellakaan, mikä tahansa jäsen, NS-jäsen, on eka jäsen
jono eka ja se oli kakkonen plus n miinus yksi kertaa erotusluku oli se kolmonen. Kakkosesta vitoseen, vitosta kasiin. Kolmosen loikilla. Tuo d on se etäisyys. Ja nyt käskettiin laskea sadas jäsen A100, eli jäsen numero 100. Eli merkata, että sadas jäsen on, olisin voinut kopsata tuosta tuon kaavan mukaan, kun lähdin tuohon. Eli käyttäkää tuota, nämä lukujonotehtävät on hirveän kaavamaisia. Käyttäkää tuota Ctrl-C, Ctrl-V, kopioikaa edellinen vaihe, editoikaa seuraava nopeasti vaan eteenpäin. Sadas jäsen, niin nyt tähän jäsennumeron n paikalle laitetaan se satainen. Lasketaan menemään. Loppu on pelkkää normilaskemista. 2 plus 99 kertaa 3. Mä koitin just viimeksi tätä esittää jonkun esimerkki jonon kanssa, että jos mä haluan sadanteen jäseneen mennä, niin mulla pitää mennä 99 kolmosen loikkaa sinne. Sitähän tämä tarkoittaa. Kakkosesta lähdetään 99 kappaletta kolmosen loikkia. Yksi loikka, toinen loikka, kolmas loikka, neljäs loikka, niin edelleen. Sitähän tuo kaava tekee. Se ei ole sen mystisempi asia. Sitten vaan lasketaan, että mitä tämä on. 2 plus 100 kertaa 3 on 300 ja siitä 1 pois, 297. Helppoja pääsulaskuja. Ja onko se 2999 sitten? Niin kuin, ootteko samaa mieltä? Appo hyväksy. Mennään tällä. Joo. Ja tuossa tulikin sivutuotteena tuo... sori. Mä en yleensä jaksa näitä sieventää. Se on vähän mun mokaa, kun mä lasken vaan eteenpäin. Eli yleensä näistä yleensä jäsenen kaavoista haluttaisiin toi sievennetty versio, jos sitä kerran kysytään. Eli tästä mulla olisi pitänyt malttaa tehdä sievennetty versio, missä puretaan vaan nuo solut auki. Mun moka 3 kertaa n, 3 kertaa miinus 1 tonne. Ja sitten tietenkin tuossa pystyy noin normaalit numerot laskee yhteen, normaalit luvut. 3 n ja 2 miinus 3 on miinus 1 ja siitä saadaan just se kaava. Tämä on ihan ymmärrettävää, kun matikka on niin mahtavaa, niin sitä aina innostuu sitten vaan laskemaan menemään eikä tuni. Niin sievennettä näitä välivaihtoja välttämättä. 3n-1, nyt on homma kuosissa. No nyt meillä on tämmöinen lukujono. Edelleen tehtäväannossa niin aritmeettinen lukujono. Sadas jäsen pitäisi laskea. Katsotte nopeasti tuo erotusluvun. Miinus 3-1, 1-5, 5-9, mikähän se nyt voisi olla. Se on ensimmäinen homma aina aritmeettisessä lukujonossa, että määritätte tuo erotusluvun. Jos sitä ei näe, niin muistatte viime tunnillaan, että no se on edellinen jäsen, vähennetään seuraavasta. Ei kun seuraava vähennetään edellisestä just toisinpäin, niin sillä sen saa aina se erotus. Taas se sama kaava. Missä mulla se maali oli? Tuolla, tuosta. No nyt mä kopsaan tuon semmosena ja eka jäsen oli, mikä se oli tässä, miinus kolmonen jäsen numero miinus yksi kertaa erotusluku, joka äsken pähkäät, että se voisi olla nelonen ja nyt jos muista sieventää tämän 4 kertaa n, 4 kertaa miinus yksi ja lasketaan noi kaverit yhteen tosta ja se on siinä. Kumpaa tahansa, niin kuin äsken näitte, niin mä käytin hyvin sujuvasti tätä sulukuversiota, kun laskin sitä sadatta jäsentä sitten, mutta tietenkin voi käyttää tätä sievennettyäkin versiota. Eli A100 on, no, sadas jäsen on eka jäsen plus 99 loikkaa kertaa se erotusluku 4. Nämä on vähän tylsiä tehtäviä, tähän on ihan... 100 kertaa 4, 400 siitä 1 nelonen pois, 396. Ja
393, kun siitä tulee. No taas jos sillä reenataan taas sitä kalkin käyttöä. Eli molemmat tehtävät kalkissa salaman nopeasti. Tätä saa käyttää, jos mä oon niin hyvällä tuulella, kun laadin koetta, että P-osiossa on tuo kalkki käytössä. Niin teen vaikka tähän rinnalle. Tässä oli se tehtävän 204 jono. Pitäisikö pikkusen ottaa tuota zoomia kauemmas. Ja tässä on 220. Mikä tämä oli? 224. A ja 224 B. Järjestysluvut jatketaan tuonne 100 asti, eli taas tuolta jostakin kohtaa annan vaan peräkkäiset, että tämmöisellä systeemillä 13-14, eli yhden loikalla jatkapa loputtomiin tätä, no ei loputtomiin, mutta sinne 100 asti, niin tämähän rullaa. Jos nämä sähköiset työkalut olisi ollut silloin käytössä, kun meikä oli lukiossa, niin mä olisin varmaan joku matematiikan kunniatohtori tällä hetkellä. Nämä on niin mukavia ja helppoja, että näillä kyllä pärjää. A-kohdassa se jono meni 2, 5, 8. Eli laitan vaan 2 ja 5. Mitä tämä teki? Mulla on aivan jumeitissa tämä kalkki. Mikähän tällä vaivaa? 2 ja 5, 2 ekkaa. Tämä koko systeemi, tämä kalkki pyörii niin kuin aritmeettisen lukujonon pohjalla. Eli tuossa tämä kertoo tälle, että 3 etäisyydellä vejät menemään 100 ekaa jäsentä. Sitten vaan vejetään. Mitä mä äsken itse vastasin? Ehkä nyt se lähtee taas sitä nollasta. Eikö lähekin? Joo. Eli tämän piti lähteä ykkösestä liikenteeseen. Eka jäsen, toka jäsen, kolmas. Tämä on just tämä pöliä, tämä. Eli tuon pitäisi alkaa pykälää tuo pois. Ja eka jäsen on 2 ja toka jäsen on... On tämä vaikeaa. 2 ja 5 ja... Tällä systeemillä nyt sitten sinne 100 jäsen klippeään vaan tuohon kylmäviilistä tuon päälle, en mä rupea näitä pyyhkimään. No niin, nyt se 299. P-kohdassa se oli se, startti oli -3, 1, 4 loikka siinä. -3 eka, sitten 1 toka, tuosta se... Laskin saa sen tahdin, että tuolla tahdilla eteenpäin aritmeettinen vetää sitä menemään. Joo, täsmää. Sitten voisi vaikka opettajaa varten niin ottaa jonkun tämmöisen vaikka värjätä täältä. Miksi nämäkin on tälleen? Nyt ei mene kyllä hyvin. Meni liian tummaksi, eikö mennytkin? Ystävän päivä, niin pannaan joku tuommoinen peike. Ihanan peike tuonne, ai että. Opettaja varten joku tuommoisen tuonne tehoste, että 100 ja sen ja sitten kuvaan kaappaus siitä ja täydet piste. Helppo kuin mikä. Eikö ookin? Katsotaan nyt, jos mä olisin niin hyvällä tulla, että P-osiossakin olisi jotakin tämmöisiä kalakkihommia, niin saahan porukka läpi kurssista. Onko 224 nyt selvä? Eli 2 eri tappaa laskemalla. Tämä, totta kai tämäkin pitää osata. Ei voi se levitä kyllä kurssista, jos ei osata näitä. Tämä aritmeettisen ja sitten kohta geometrisen jonon nämä kaavat, niin nämä täytyy osata. Ne on kurssin se keskeinen asia.